No niin Teemu, se olisi sitten joukkueella edessä tuonne etelänaapuriin matkustaminen viikonlopuksi. Millä mieli joukkue sinne lähtee? No hyvillä mielin tietenkin, että päästään pelaamaan. Että on tässä jo harjoiteltu aika pitkään ja pelejä odotellessa. Että vähän on ollut pieniä vastoinkäymisiä tuossa, että on ollut flunssaa ja pieniä loukkaantumisia. Että ei ole ehkä ihan 6-6 reeni parhaansa mahdollisessa jamassa, mutta eiköhän se siitä turnauksessa sitten parane. Minkälaisten asioiden perässä joukkue lähtee tuonne etelänaapuriin? No oikeastaan ihan perusjuttuja, että omaa pelisysteemin hiomista, että saadaan siihen vähän tuntumaa ja sitä kautta lähdetään rakentamaan sitten jatkoa. No joukkue on ollut jo tässä yhdessä jonkin aikaa kokonaisuudessaan, niin minkälaisin fiiliksin, mitä olet aistinut, että joukkueessa vallitsee? No potentiaali on hyvä, että vielä tietenkin tarvitaan sitä päivittäistä työtä, siihen vaan laatua joka päivä lisää, mutta on ollut tosi hyviä reenejä, että toki välillä vähän ailahtelee, mutta se kuuluu vielä tässä syksyllä ollakin. Niin.